Jumalauta. En. Nyt vittu se kettu. Äs. Tero! Tero! Ai! Ai saatana! Ja, tätä on angst. No niin, hyvä Jonna. Antu. Ei kun. Ei mun on tosta. Ai joka nyt tulossa tää. Vittu homo. Mä en jaksa enää tätä elämää. No jää. Homo! Paskiainen. Mummon lertti. Tyhjä, tipuutit riislon. Ole sinä huohaa. Olet sinä kuule lerttin imiä hiljaa. Mä tulen kyllä tuossa opelle. Samoik. No hiljaa. Samoik. Voi hiljaa. Oh hiljaa. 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 Nyt. Nyt. Hiljaa. Ai! Ai! Mä käännän kettua! Ihanko tossa yritäpä kääntää! Älä missä polvessa on! Hakkasit siinä! Jo kerran! Se on jo tarpeeksi kipeä! Saatana. Juu, niin sekaisin. Ei saa kuvata minua. Eipä sitten näiltä.